Dry needling eli kuivaneulaus on länsimaiseen lääketieteeseen perustuva hoitomenetelmä, jossa käytetään akupunktioneuloja lihasjännitysten ja kipujen lievittämiseen. Dry needling eroaa kiinalaisesta akupunktiosta siten, että neulalla yritetään osua triggerpisteisiin eikä se keskity niin sanottuihin meridiaaneihin mitä akupunktiossa. Neula työnnetään tarkasti triggerpisteeseen eli kipupisteeseen kehossa, joka on kireä lihasjuoste siten, että kehoon ei injektoida yhtään mitään. Hoidon tavoitteena on stimuloida immuunijärjestelmää paikallisesti ja laukaista kehon omia paranemisprosesseja. Dry needlingissä ensin triggerpisteet etsitään palpoiden eli sormitse ja tunnustellaan vähän missä kireä juoste on. Sen jälkeen neula tökätään kohti triggerpistettä. Triggerpisteet voivat heijastella erilaisia heijastekipuja. Jos esimerkiksi laitetaan tänne niskaan kautta hartiaan neula, niin sä saatat tuntea jopa jaloissa asti heijastesäteilyä kautta kipua. Neulalla voidaan tehdä myös dynaamista liikettä tai sitten käyttää TENS-laitetta, jolla voidaan tehostaa koko hoitomenetelmää. Dry needlingia voidaan käyttää moneen eri kehonosaan. Yleisimmät vaivat nyt on totta kai migreenit, päänsärkyvaivat, erilaiset tenniskyynärpäävaivat, mitkä liittyy käteen, erilaiset penikkavaivat, polvikivut, oikeastaan kaikkeen erilaiseen kehon kivun hoitamiseen. Ihan ylivoimainen ykkönen. Dry needlingin ehdoton paras puoli on se, että sä näet hoitovasteen ihan heti. Esimerkiksi jos sulla on ollut kädessä se vaikka golfkyynärpää vaiva ja sulla on ollut kipua siinä, niin hoidon jälkeen sä et välttämättä tunne sitä kipua enää, mutta sä ehkä tunnet sen, että sulla olisi puutunut se käsi. Eli parhaimman hoitovasteen sä näet siinä 3-4 päivän kuluttua, kun se lihas on palautunut. Dry needling soveltuu kaikille. Olit sitten ammattiurheilija, aktiiviurheilija, toimistotyöntekijä, duunari, ihan sama mikä sä oot, niin se sopii ihan kaikille.